Mä aloitin yksin siis helmikuun eka päivä ja työntekijä tuli maaliskuun alusta, oliko se näin? Mä olin siinä hetken aikaa yksin. Ja huomasin heti, että ei pysty. Et kun 6 päivää viikossa on myymälä auki, niin ei sitä voi olla yksin. Aivan täydellisen tyytyväinen, siis ihan oikeesti. Se ei ole mitään itsestään selvää, että työntekijä on ahkera ja luotettava ja täsmällinen ja oma-aloitteinen, mutta että hän on kyllä kaikkea sitä. No yleensä siinä käydään keskustelua, että onko toisella toiveita, että jotain tiettyjä töitä, mitkä haluaa tehdä ja sitten keskustellaan ja sitten tietenkin Liisa viime kädessä päättää sitten miten se menee. Vähän silleen kyllä kumpikin sanoo, jos tulee semmoisia oikein mieluisia töitä, että minä haluan tehdä sen. Että ei ainakaan kyllä hirveästi vältellä töitä. Se on semmoista voimauttavaa ja energiaa antavaa, että jos vaan niin uskaltaa lähteä kyselemään nuoren mielipiteitä ja ajatuksia ja miten hän haluaisi tehdä asioita ja muuta, niin se on ihan uskomattoman upeeta. Ne on kuitenkin tuoreita ja erilaisia ajatuksia, mitä nuoret tuo. Nuoriin pitää kyllä luottaa. Ei semmoinen työntekijä-työnantajasuhde ole mistään kotoisin, että työnantaja sitten on niin kuin hengittämässä niskaan tai tsekkaamassa koko ajan, että mitä tekee. Mun täytyy pystyä olemaan vapaapäivä kotona niin, että mä en hänelle soittele tai lähetä tekstiviestejä tai tsekkaa huomisaamuna, että kuinka asiat on hoidettu. Mun täytyy uskoa siihen, että hän on hoitanut ne parhaalla mahdollisella tavalla ja sillä tavalla, mitä me ollaan yhdessä sovittu. Siis hyvinhän meillä on tosiaan mennyt, että menee niin kuin ajatukset yksin. Että toki varmaan tietenkin siihen vaikuttaa se, että mä oon ollut aikaisemminkin niin kuin pienissä yrityksissä töissä ja sillä tottunut tavallaan siihen. Ja että oon ollut aikaisemmin sitten taas niin kuin isoissa ketjuyrityksissä töissä, niin sitten oppinut ehkä arvostamaan tämmöistä pienempää työpaikkaa. Tykkään niin kuin, kyllä olla niin kuin ihmisten kanssa töissä ja sitten niin kuin semmoinen tuommoinen käsityöläisyys, että se on sitten mulla ollut mä oon vähän kokeillut, että hakenut sitä muotoa, niin tää nyt on ollut ehkä se, niin kuin se vaihtoehto, paras vaihtoehto. Siitä mä olen ylpeä, että mä olen uskaltanut palkata työntekijän. Musta se on vaan niin suunnattoman tärkeää. Että jos mulla on ollut tällainen onni, että mä saan tämän ikäisenä toteuttaa yhden mun unelmista, niin siitä täytyy riittää jollekin toisellekin jotain hyvää. Joo, siis mä oon ylpeä siitä, että mä oon palkannut nuoren työntekijän. Musta tuntuu, että se on mulle niin kuin se suuri asia.